Hei vee, nyt olisi taas vitsin aika. Isoroma nainen myöryi kuumana kesäiltana baaritiskille hihattomassa teepaidassa, kohottaa kätensä paljastaen samalla erittäin karvaisen kainalokuoppansa ja sanoo kovaan äänen. No niin, kuka herroissa tarjoaa leidille rinkin? Baarissa vallitsee hetken kiusallinen hiljaisuus. Sitten kovassa suosissa oleva asiakas ojentaa baarimikolle setelin ja supertaa. Anna palleriinalle, mitä hän haluaa. Nainen ottaa viskin ja heittää sen helttaansa kädenliikkeellä, joka paljastaa jälleen karvaisen kainalokuopan. Sitten hän sanoo toistamiseen kovaan ääneen. No niin, kuka herroissa tarjoaa leidille rinkin? Taas samainen mies työntää baarimikolle setelin ja sanoo, anna palleriinalle, mitä palleriina haluaa. Baarimikko tekee työtä käskettyä, mutta kysyy mieheltä. On tietysti aivan oma asiasi, kenelle tarjoat paukkuja, mutta miksi ihmeessä kutsut tuota naista palleriinaksi? Mies katsoo baarimikkoon, kuin tämä olisi vähämielinen, ja sanoo, jos nainen pystyy nostamaan jalkansa noin korkealle, hänen on pakko olla palleriina. Mutta jota ne vitsin lukeminen iirisin liian hirveellistä, niin otetaan pieni megatavu. Kosketelkaa toisiamme. Se on morjesta.